Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa olisi olemassa kesän päätapahtuma eli Pimmerpartyt. Portit tapahtuma-alueelle aukesi jo perjantaina iltapäivänä hieman pilvisessä säässä ja ensimmäisenä ohjelmassa oli pieni drifting kisa, johon meidän oli tarkoitus osallistua kummallakin E30. Koska keli näyttäisi hyvältä ja rata oli niin pieni, niin vaihdettiin autolle alle jotkut hallinperältä löytyneet paskarenkaat. Se meillä ajaessa olisi ollut pitoa vähän turhan paljon. Tai niin me ainakin luultiin. Mutta sehän pukkasi aivan järkyttävän kaatosateen just ennen kisan alkua. Eli luvassa olisi melkoista luikastelua. No, sateesta huolimatta Petri lähti kuitenkin onnella koittamaan onnea. 50 turbovoimaa. Ja sitten lähtee. Petri Kemppainen, Petke. E30 316 85. E30 1. M50 E28. Jep, liukastahan siellä oli, kuin peliällä ajaisi. Teknisiä vaikeuksia vai hartialukko? Joo, se oli jälkimmäinen. Ei. Okei. Asia kunnossa. Millään malttaa osallistua, mä sitä houkuttelin tuossa aamulla. Kannatti yllyttää näköjään. Hauskan näköistä hommaa. No niin, sen verran pari porukkaa tulossa sieltä pitkin särkkiä, että siinä on kuulemma APC:lle asti jono. Eka kierros meni sitten ihan harjoitteluksi, mutta katsotaanpa miten toinen kierros onnistui. No eipä sekään mitenkään erityisen hyvin mennyt, mutta sijoitus oli kuitenkin 5. kokonaiskisassa. Sittenpä oli meikäläisen vuoro koittaa. Jep, mulla ne vasta huonot renkaat olikin. Ei koko hommasta tullut yhtään mitään. Ja sitten vielä... Mitä? Korkki. Jees, eli en muista nyt Ykamitin jälkeen ollenkaan korjata sitä vuotavaa bensakorkkia ja viinaa oli nyt pitkin rataa. Koitin toiselle kierrokselle patentoida korkin kuntoon, mutta eihän se onnistunut ja sekin piti keskeyttää. Ei siinä, että olisin edes pystynyt mitenkään ajamaan, koska renkat oli niin paskat. Sijoitus oli sitten viimeinen koko kisassa, mikä ei nyt mikään yllätys ole. Toinen kisa sitten, johon perjantaina oli tarkoitus osallistua, oli nopeusaja, mutta se peruttiin kokonaan sateen vuoksi. Eli perjantai oli meidän osalta siinä. Ilta kuitenkin jatkui tästä autolimpolla ja sääkin jopa selkeni siihen. Mäpä teen mallisuorituksen. No niin!
Sekä toki pakoäänikisa oli myös illalla ohjelmassa. Kun näin 10 kun laulaa, niin silloin huutaa. Onko meillä yhtämies valmiina? Kuilupa, anna palaa. V10 laulaa komeasti. Vitosta tankissa ja 98 takapenkkiä lähdetään. Okei, osallistujan nimi Salla Kauppila. Autona 316 Kaasarin paukku. Hei, kuulostaa hyvältä. Oli vapaa, anna paukkua. Onneksi on muutenkin peruspositiivi. Ei mitään ihan älyttömän puolelle. Mutta homma tosiaan jatkuu meidän osalta lauantai-aamuna varttimaililla. Niillä on oikeesti varmaan kuumat autot haluais jäähdyttää sitä autoa ja ajaa ihan rivakasti sitä. Tässä lähtöpäädyssä, niin ei mitään ylimääräistä yleisöä sit sinne, missä niitä autoa ajaa. Rauhoitetaan tästä semmonen reilu 10 metrin tila tästä, mistä nämä piuhat menee tässä lähtöpaikalla. Tähän ei sit ylimääräistä porukkaa tule. Perinteisen tapaan vartin alkua jouduttiin odottamaan jonkin aikaa. Ympäri Suomen pelloja, joilla esä parhaimmat puolet. Niillä on mielessä juoni kymiksä ja pistää tilissä silleen. Kirjaamatta koneelle. Niitä naisia saisi. Jee! Tykki! 10 vuotta sitten oli E-kolmikko tuolla. Jääkö kakkoseksi? Jääkö kakkoseksi? No Pasi. Mutta vihdoin päästiin itse asiaan. Hienoja ajosuoritteita ja rata numero 2. E30 Turbo. Avasti koilla. Menee nappiin. Vielä kun saataisiin tiedot autoista, niin tämä homma olisi huomattavasti helpompaa meille. Meikäläinen pääsi lähtemään ihan ensimmäisten joukossa. Hienosti muuten lentää käynnistyksessä putkeen jääneet viinat pihalle. Kemppainen Pasi. E30 Niin, ja oli mulla in-car-kamerakin, mutta sitä loppui akku jo ennen ekaa vetoa. Kiitos GoPro. Ja rata numero 2, numero 76, Kemppainen Pasi, Oulun miehiä, E30 virittelijä, M52 ahtanut. Ja paremmat reaktiot radalle numero 2, Pasille 0696. Ja voittoon rata numero 2, Pasi Kemppanen, ajalla 13.515, 192 kilsaa tunnissa. No niin, sehän oli sama aika kuin viime vuonnakin, mutta lopunopeet oli tullut lisää reilusti. Lähtö vaan ei onnistunut ollenkaan, koska ärsyttävä renkaiden pomppiminen oli tullut takaisin ja kakkosella katosi vielä kaikki pitoo renkaista. Eli huomattavasti parempaan aikaan olisi kyllä mahdollisuus, jos vain lähdön saisi onnistumaan. Sitten pääsi Petri yrittämään Onelle. Seuraavana vuorossa radalla numero 1, Petri Kemppainen, Apulumpovitta, E30 rakentelija, eli Petri Kemppanen, rata numero 1, numero 53, ja rata numero 2, Mikko Luotokoski, BMW Puliser.
muista ottaa luistoeston pois päältä ja tuutata kaasun pohjaan ja nautiskella. Paremmat reaktiot radalle numero 1, Petrille 0632 ja Nikolle 1.295. Voitto on rata numero 1, Kemppainen Petri. Ajalla 13.449, loppunopeus 180. Ai perkele, pikkuveli vetäisi heti nopeamman ajan, vaikka loppunopeus oli yli 10 kilsaa hitaampi. No, katsotaan sama vielä sisältä autosta. No, eihän sitä voi pikkuvelille hävitä, eli sitten alkoikin paremman ajan metsästys. Toisen vetoon laski vähän ahtopaineita alakierroksilta sekä myös paineita renkaista, että saisi vähän paremmin pitoja sekä kunnon renkaiden lämmitys tällä kertaa. Seuraavana vuorossa Oulun seudun oma poika Pasi Kemppainen. Viime vuoden projektiksi TTC-foorumilla valittu E30 ahdettu M52 Turbo. Ja rata numero 2, Naantalin Pursiseuran poikia, Kankaren Mikael, NC Motorsport Tunet 530D, PÖ 300/700, nää perusmehut. Meillä tuolla Savon puolella niin ne menee lukemattomat tapaksi 100-500 ja se on kyllä se maksimi, mikä niitä voi olla. Meillähän Savon muualla on kaikki muutenkin aivan toisin kuin meillä muilla. Siellä toispuoli jokkeen vai Siellä toispuoli jokkeekin. Ja voitto on rata numero 1, 13.002, loppunopeus 193 kilometriä tunnissa. Sehän meni heti paremmin, vaikka edelleen renkaat pompi lähdössä aika pahasti. Mutta nyt ei sentään irronnut perään kakkosvaihteella, jolloin aika oli jo puolta sekuntia parempi. 12 alkava aika on kyllä kutkuttavan lähellä jo. No, katsotaan miten Petri vetää toisen vedon. Ja voitto on rata numero 1, 16.947, loppunopeus 133 kilometriä tunnissa, rata numero 2, 17.6, loppunopeus 131 kilometriä tunnissa. No niin, ja rata numero 1, numero 20, Jyri Sonninen E61 Touringilla ja rata numero 2, E30 motivaatio maalatulla Oulun seudun poikia Kemppaisen Petri. Paremmat reaktiot Petrille 0695 ja Jyrillä 0846. Rata numero 2, 13.034, loppunopeus 180 kilometriä tunnissa. Sehän vetäisi melkein yhtä hyvän ajan mitä minäkin. Pakkohan se on meikäläisen saada 12 sekunnin puolella. Kolmanteen vetoon nostin vähän ahteen yläpäästä ja koitin ottaa lähdön vielä varovaisemmin välttääkseni renkaiden pomppimisen. 244, rata 2, 0.556, voittoon rata 1, 13.383, loppunopeus 2. Pasi pistää siellä kumia katuun E30-sellä. 66. Ja seuraavaksi... Kyllä vaan Pasille, kiitoksia tästä. Kärkkäinen Toni radalla 1 ja radalla 2 Kemppainen Pasi. Ja sitten yleisössä kerätkää sitä omaa törkyä ja jos siinä lähellä nyt on niitä joitain
tyhjiä tölkkejä. Sinne on jaettu nyt niitä jätesäkkiä, niin olisimme erittäin kiitollisia, kun nostaisitte edes ne omat roskanne, jotka kannatte roskapönttöön kautta pussiin. Ei olisi niin ikävää päänsäryssä sitä sitten siivota huomenna päivällä. Ei kai veden juomisesta pää rupea särkevän. Pyhää vettä. Se on se pyhä vesi. Ilmeisesti Vihdin suunnassa pyhää vettä kutsutaan myös nimellä Koskenkorva. Oli Pasilla sattunut litra loikkapensaa tankkiin. Meillä lukee näytössä tällä hetkellä Runtime Error, Microsoft Error. Oisko kellään Iossin käyttöjärjestelmää saataisiin? No, eihän se onnistunut, kun melkein sammu viivalle. Ja ahtojen nostokaan ei onnistunut, kun veti heti laihalle ja pätki. Liekö bensapumppu ihan tapissa? No, aika ennen esti edit tälle veolle, mutta ihan sama. Koitetaan vielä kerran uudestaan. Palautin ahdot nyt kakkosvedon tasolle ja lääkkeeksi lähdön koitin lämmittää renkaita vielä enemmän, jospa se nyt riittäisi. 227. Mitä nyt lähdettiin viikolla 250 loppuun? Totutusti siellä grillailee PÖ-poverilla ja rata numero 2, Kemppainen Pasi, Pasi 88, nimimerkki Oulun Moikia, E30 M52 turbolla. Totalitaan vähän. Paremmat reaktiot Josulle 0394 ja Pasille 0626. Ja voittoon ajoi Pasi Kemppainen rata numero 2, 12.838, 195 kilsaa tunnissa. Jes, menihän se alle 12 sekunnin. Parannettavaa jäi kyllä, mutta eiköhän se tältä erää riitä ja siirrytään seuraavaan lajiin. Mutta eka vielä vähän parhaita paloja varttimaililta. Rata numero 2, numero 22, Kimmo Kero, särmän näköisellä E36 Koupella. Niin, ja sitten rytisee ja paukkuu, jumalauta mikä soundi. Halmekankaalla pitovaikeuksia kyllä löytyy, eipä tainnut Kimmonkaan 36 täysi vakio olla. Voittoon Janne Halmekangas rata numero 1, 12.113, 198 kilsaa tunnissa. Radalla numero 1, siellä on hieman pitävämpää rengasta alla. Matoputkiakin tuntuu taas tässä E30 riittävän. Mies on tässä aikaisempina vuosina näyttänyt kyseisessä tapahtumassa hienoja varttimailisuorituksia. Toivotetaan onnea. Joko tämä tänä vuonna nostaa keulaa? Sielläkään ei ole chippinettovanteita alla, vaan joku tuntematon OZ-merkki tuntuu pyörivän edessäkin alla. Paremmat reaktiot rata numero 2, 0.719, rata numero 1, 1.17. Ei helvetti mikä laite, nyt tulee kova aika. Voittoon rata numero 2, 11.920, rata numero 1, 14.659, loppunopeus 159 kilometriä tunnissa ja radalla numero 2, loppunopeus 222 kilometriä tunnissa, joka aika hyvin takavetoisen. Odotellaan, eli rata numero
2, 13,723, 169 kilsaa tunnissa. Tonille nyt ei saatu mitään järkevää aikaa tällä valita, jos on ahdettua E30. Perkele Mikkä, äänet jätkillä, eikä siinä. Näitähän mielellään täällä kuunnellaan ja katsellaan. Eli rata numero 1 Laitinen Antti ja rata numero 2 Sikanen Perttu. Siikalatvalan Perttu, isot puusieri sliksit alla. Paremmat reaktiot. Rata numero 2, rata numerolla 1, 0,784. Ja loppunopeus radalle numero 2, 11,352, loppunopeus 222. Rata numero 1, 13,439, loppunopeus 169 kilometriä tunnissa. Rata 2, 16,81. Vanha E20 lämmittelee takarenkaita. Muistikuvien mukaan M57 dieselmoottorilla, kun kuljettaja tai hanttimies voi näyttää peukkua, jos sen paskaa puhunut. Ja olenko oikeassa, että sieltä löytyy Volvon syöttöpumppu jostain isosta kuorma-autosta? Tyhjäkäynti ainakin kuulostaa siltä, että siellä on hieman voimaa puhuttelevaa. Eli radalla numero 1, Kurjensalo Tommi, radalla numero 2, Miika. Paremmat reaktio, radalle numero 1, 0,762, radalla numero 2, 0,832. Ja voittoon rata numero 2, 13,681, loppunopeus 177 kilometriä tunnissa. Juho vanhalla Aikeula 7 ja siellä palaa luonnollisesti asiallista menoa. Ja radalla numero 2, ahdetulla E30. Pohjanmaan pojat saapuneet viivalle. Henrillä on vaihde käsijarrukahvakin katossa melkein kiinni, se on parimetrinen varsi tuossa. Muistanko väärin, että tämä kyseinen E23 nosti kassua eräs vuosi, siitä jonkunnäköinen valokuvamuisti on olemassa? Kyllähän niin taisi käydä. Kyseinen autohan nyt kuikertelee kun... Olla varuillaan siinä yleensä, koska ne tiedä mihin tuo laiva lähtee. Sinne nousee, perse painuu maahan. Ei helvetti mitä menoa nyt on radalla. Radalla numero 1, 1,084 ja voittoon rata numero 2, 12,636, loppunopeus 202 kilometriä tunnissa ja radalla numero 1, 12,911. Sitten oli vuorossa seuraava laji, eli autoslalom, vai liekka autocrossutumpi nimi ulkomaan eläville. Tässä vaiheessa sitten tekniikka petti meidät, kun eka loppui kameran mikistä akku ja sitten vielä kamerastakin akku. Eli joudutaan tyytymään GoPro-kuvaan sisältä autosta. Lisäksi Petrillä kolotti kaljahammasta sen verran, ettei osallistunut ollenkaan koko lajiin. Eli meikäläinen ainoastaan lähti ajamaan. No, tässäpä meikäläisen ensimmäinen harjoittelukierros.
Eihän se hävisti mennyt, kun onnistuin eksymään radalla monta kertaa. No, jospa toinen kierros menisi paremmin. Tässä välissä tosiaan loppui akku GoProsta sekä pääkamerasta, mutta onneksi rakas tyttöystäväni kuvasi toisen kierroksen kännykällä. E33 16 85 M52 B28 Turbo. Noin 500 heppaa. Äänestä ei äkkiä luulisi, että tehoa löytyy. Näistä kavereista löytyy YouTubestakin sitten enemmän, jos kiinnostaa seurata tuota auton rakentelua. Kyllä, eli Pasi velipojan Petrin autosta on tehty YouTube-sarja, kuinka turpotetaan Kiinan turpoaka M50-moottori. Oli tänään Marttimaililla, erittäin hienosti pelas. Petri oli hyvin tyytyväisen näköinen, kun sai ajan rikki. En muista aikaa, mutta nopea se oli. Eikä se tuokaan maailman nopein kierros ollut, mutta enpähän eksynyt tällä kertaa. Ilmeisen hyvin se taisi sittenkin mennä, koska pääsi jopa kolmanneksi, eli pääsin ihan palkintopallille. Ajalla 0,50,93 Kimmo Kero. Hyvin menneen päivän päätteeksi olikin sitten hyvä alkaa illanviettoon ja kruisailla ympäri hiekkasärkkiä. Satanat on meikällä paksu pohekkuja tällä. On raskaskin. Tää on mukava luistaa. Eikä olla tärisemmä pikkuhiljaa. Otanko mä Ventola lähen? Mitäs niitä pyytäviä? Ei vaan. No, te kumminkin haluatte nähdä vielä kuvin polttaa, niin tässäpä vielä Purniskisan parhaita paloja. Laitan myöhemmin tarjolle kaikki videot, mitä oli Varttimainen ja Purniskisassa tarttunut kameralle, mutta tässä paikkaa parhaita paloja sieltä Purniskisasta. Viime vuoden voittaja ahdetuissa ja edelleen ahdettu. 316i Latviks, hölkä päällä. Mitä vittua tossa lukee? Ei mitään. Anna mennä vaan. Ton sounditkin tuossa kilpurissa. Sillä aikaa, kun me tunaroitiin tossa ja nyt aurinko paistaa. Kyllä se Juman kautta pitää paikkaansa, että niin joku sanoi, että E30 saa naisia, mutta